Hyvää huomenta ja tervetuloa katsomaan tänne Puuvirtaan näyttelyalueelle, minkälaisia malleja meillä on. Ja tästähän me voidaan aloittaa tästä 3x2 laavusta. Eli tämmöinen laavu on myös saatavilla isompana kokona, joka katsotaan tässä videolla vähän myöhemmin. Mutta aloitetaan tästä, eli 3x2 höylähirsi laavu, johon meillä on myös tulossa ovet. Eli ovethan on hirveän toimivat tämmöisessä, ne tulee tuulisuojaksi sivuille ja muutenkin saa kiinni talvella, kun menee laavulle, niin ei tarvitse tehdä lumitöitä sieltä laavusta, koska kumminkin tänne tuiskuttaa, vaikka lippaa yritetään pitkään tehdä. Tässä meillä on 4x2 tämmöinen liiteri ja varasto, missä on täyskorkea väliseinä. Ja tätä mallia saa myös muun kokoisena, eli etuseinä on 4 metriä. Ja syvyyttä on tässä 2 metriä, mutta sitä on myös mahdollisuus saada 3 metriä syvänä ja 4 metriä syvänä. Ja kaikissa täyskorkea väliseinä. Ja rakennus on tosiaan kaksiosainen, missä voi toisessa pitää esimerkiksi puutarhavälineitä tai jotain vastaavia. Ja sitten toisella puolella esimerkiksi polttopuita tai molemmissa tietysti voi pitää polttopuita. Ja rakennus tietysti on mahdollisuus maalata tai jättää maalaamatta. Maalaamattomana tietysti rakennus harmaantuu ja tummuu ajan kuluessa, mutta maalaamalla sitä saa hyvin erinäköisen. Sitten katsotaan näiden liitereiden runkorakennetta hiukan. Eli nämä liiterithän kasataan pääasiassa aina. Se on avolovi, mikä hirsi lasketaan toisen päälle ilman mitään kierretankoja tai ynnä muita. Lopuksi ruuvataan sisältä hirret toisinsa kiinni. Ja pääsääntöisesti myös aina oviseinä tehdään pitkästä puutavarasta, joka sahataan jälkeenpäin siihen. Syy on se, että rakenne pysyy paljon helpommin hallittavissa siinä rakennusvaiheessa. Jos tämä olisi poikki, niin täällä lähtisi tämä nurkka äkkiä heilumaan ja näin siitä tulee kaikista jykevin ja varmin tästä liiteristä. Nyt ollaan sitten seuraavassa kohteessa, eli 3x2 pulpettikattoinen liiteri. Ja näitähän on tosiaan saatavilla myös pulpettikatolla näitä rakennuksia, ettei vain pelkästään harjakatolla. Ja 3x2 on hyvä vaihtoehto juuri tällaiselle pienelle tontille, vie paljon vähemmän tilaa, lume kaatuu taakse ja takaseinälle voi laittaa roikkumaan kesällä lumikolat ja ynnä muut, ne saa sinne piiloon, jos ei nyt naapuri ole aivan siinä näköisellä. Mutta muuten niin rakennus on siis pulpettikattonen ja sama juttu, tähän sisältyy kaikki puuosat, peltikatto, kaikki hirret. Samalla lailla ovi tehdään pitkästä tavarasta, sahataan lopuksi. Ja myös voi itse tuunata näitä liitereitä vähän sillä, että tähän esimerkiksi voisi laittaa 4 tuuman laudan. Eli saa tälle koristusta vähän tälle ovelle. Nämä ei kuulu toimitukseen, mutta voi vapaasti vähän muunnella ja tehdä tähän näköön. Näihin liitereihin on myös saatavilla niitä havukoristeovia. Tässä meillä on vakio-ovi. Ja vakio-ovessa on sillä, että tämä on toisella puolella tämmöinen risti. Ja toisella puolella on tällainen suora lauta. Tämän voi laittaa kummitpäin vaan. Mutta liiterissä on ihan hyvin tilaa semmoiselle keskisuurelle puunkäyttäjälle. Ja sitten meillä on tässä jätekatos, joka on 3x2 tämmöisen pulpettikattoisen liiterin kokoinen jätekatos. Ja tänne pystyy laittamaan sitten erilaisia jäteastioita. Ja jäteastiat yleensä, jos tänne laitetaan, niin perustukset tehdään matalammat, luiska tähän eteen, koska jäteastia on erittäin hankala täältä ottaa pois. Ja sitten umpilattia myös tehdään näihin liitereihin. Mutta tänne saa sijoitettua erilaisia jäteastioita. Voi laittaa näitä isompia 2 tai sitten pienempiä, eli hyvinkin omakotitalon erilaiseen kierrätykseen kuuluvat jäteastiat mahtuu tähän. Sitten meillä on tällaisia 150 ja 190 millisiä laavuja, siis vahvuus 150-190 milliä ja pyöröhirsilaavuja, ja näitä me myydään ennakkomyynnillä lähinnä tonne. Esimerkiksi ensi keväälle on mahdollisuus varata meiltä laavu tällaisesta pyöröhirrestä, ja näitä saa myös omilla mitoilla
ja eri kokoisia. Ja tässä meillä olisi sitten 3 kertaa 1,5, eli 1,5 metriä syvä liiteri. Samanlainen kuin tuo 3 kertaa 2 pulpetti katolla. Ja tämä on meillä pariovilla. Yleensä aina liiteri kyllä myydään yhdellä ovella, mutta pariovilla on myös mahdollista saada. Ja tässähän on etua se, että tänne voi silloin työntää kottikärryillä helpommin puita tai sitten pienen klapisäkin laittaa tänne sisälle. Ja tässä meillä on tämä 4 kertaa 3 laavu, joka tuossa videon alussa mainittiin ja lupasin sen esitellä. Niin se löytyy tästä, eli 4 metriä etuseinä, 3 metriä syvyys. Isommallekin porukalle sopiva, eli täältä näkee hyvin, kuinka tänne menee useampikin henkilö, ja sinne on laitettu yksi telttapat ja vähän niin kuin kuvastamaan sisätiloja. Ja tämä on tosiaan nämä meidän laavupaketit, niin kuin kaikki liiteripaketitkin, sisältää aina peltikaton, kaikki puuosat, hirret. Eli asiakkaalle ei jää muuta kuin vähän jotain ruuveja ja nauloja, riippuen kummalla sitä niin kasaa, ja sitten nämä soraharkot tai perustusharkot. Kaikki muut on aina toimituksessa. Kiitos paljon kaikille, että katsoitte videon. Jos piditte videosta, muistakaa myös tykätä ja tilata kanava, jotta ette missaa tulevia videoita. Nähdään seuraavan videon parissa.